Tervetuloa vaaleihin, nyt saadaan tietää kuka on presidentti. Lupaan olla hyvä presidentti ja voisin tehdä demokratiastamme suuren kuningaskunnan. Lupaan olla presidentin virassani hyvä, joka tekisi kaupan, josta saisi ilmaisia lihapullia. Ja nakkeja. Ja kaikki on ilmaista. Ja osaan tehdä työni oikeasti. Mutta minä perustaisin jäätelötehtaan, että veden tilalla hanoista tulisi jäätelöä. Ja limsaa ja karkkia saa ilmaiseksi. Mutta minä tekisin työni hyvin ja laittaisin Yhdysvallan diktaattoriksi. Ja kaikki terroristit ja rikolliset ja muut vapautetaan vankiloista.